Eli ennen kuin näin videoa, mä ilmoitan, että mulla on 50 € giveaway. Jos saatte osallistua, tilatkaa kanava, kommentoikaa V-Bucks, millä te pelaatte etenemi. Tää loppuu, kun mulla on 20 000 tilaaja. Okei, tää Fortniteen on kuulemma tullut jotain villäisiä pelimuotoja, jotain dynamiitteja. Okei, mä oon kuullut, että se astu huu, että olisi tullut jotain dynamiittia, mutta tää tuli joku ihme villiläisi muoto. Tää olisi kuulemma pitää tulla jotain dynamiittia, mutta okei. Joo, ei tullutkaan dynamiittia. Mä arvasin, että tää poistetaan. Mä ja katso, mitä tuo shopis. I'm joking! Tää foliosimo teki. Grillisimo ja foliosimo. Mä en tiedä, kumman mä ostaisin, niin... Mä en osta kumpaakaan. Mennään fillillä duo. Mulla tulee aina sellaisia jotain arabeita, joiden isä huutaa taustalla. Mä tykkään sitä siis tiimiläisistä. Mä en oo pelannut tätä peliä 2 päivää, mutta mikä olisikaan parempaa. Miten saa se haaste, jos mä saan 5 ekan pelin aikana voittoa, mä joudun ostamaan jommankumman noista simoista. Minä muualle mä oisin voinut mennä kuin Salteen? Ehkä Junkki. Niin se tulee tosta. Terkkiä tossa oli. Pelimuodossa ei löytää shieldia. Bro. Se 8 OP. I'm not going down to the bottom of the boat. What the fuck you say to me, you little shit? Kiitos. Fuck you say to me, you little shit! Älä jaksa! Bitch! You still rock bottom at the bus stop, bitch. Screw it, nose up in your hole. Dick in the city, she just doesn't talk. You make the tower. Yellows and lip like SpongeBob. You still rock bottom, but stop. Scooping those up in your hole. Dick in the sandy cheeks, she's just a tool. Leaving like the tower of pizza. Eating my crusty crab pizza. I forget, bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Shout out my nigga, no t-shirt. Hey, I just pop my. Ilmapallo. My name is. Hei, sieltä tulee. Simo, mä oon pahoillani. Mun on pakko tappaa sut. Koska mä joudun muuten ostaa 800 V-Bucki skini. Mä en halua käyttää oikeeta rahaa tähän peliin. Simo! Ei uutta Simoa! Oh no, Simo saa mut. Oikeestas. Well, I'll tell you what, you fat. Mitä? Tuolla on aimbot, tuolla on aimbot. Niin, koska mulla on joku ihme aste, en mun pitää ostaa kuin Simo. Mä kuolin 5 kertaa, en saanut yhtään voittoa. No perus. Mä joudun nostamaan nyt Simon, mä ostan grillisimon, koska miksi mä käyttäisin 1200 jokin helvetin foliopas? Nytten mä ostan tän.